Moi. Mulla alkaa tässä talossa 12 nelivuotiskausi. Toista se oli silloin, kun tulin ensikertalaisena eduskuntaan. Muistan, kun käytin eduskuntaryhmän kokouksessa tymäkän puheenvuoron, johon silloinen puolueen puheenjohtaja Harri Holkeri totesi, että nuori edustaja Zyskowicz käytti jämäkän puheenvuoron, jossa oli kannatettavia ja uusia ajatuksia. No mähän olin, sen jälkeen Holkeri jatkoi. Valitettavaa on vain se, että ne, jotka olivat kannatettavia, eivät olleet uusia, ja ne, jotka olivat uusia, eivät olleet kannatettavia. Venäjä jatkaa raakalaismaista ja rikollista hyökkäystään Ukrainassa. Samanaikaisesti Venäjä jatkaa valehteluaan omalle kansalleen ja maailmalle. Uusimmat valheet. Putin sanoi suurlähettiläitä tavatessaan, että sota Ukrainassa on USA:n vika. Ja Lavrov sanoi esitellessään Venäjän uutta ulkopoliittista strategiaa, että länsi uhkaa Venäjän olemassaoloa. Kotimaan vaaleissa kävi hyvin. Aivan aluksi, Jutta Urpilaisen tapaan, haluan kiittää kaikkia teitä, jotka äänestitte kokoomusta, teitte vaalityötä kokoomuksen puolesta, olitte ehdokkaina, olitte tukiryhmissä. Haluan myös tietysti kiittää kaikkia omia äänestäjiäni ja omissa vaalitöissäni mukana olleita. Järjestysvaaleissa kokoomus 1, perussuomalaiset 2, demarit 3 on se, mikä myös täällä BNTV:ssä on viikkoja jo ennakoitu. Kokoomuksen voitto on mahtava. Meidän eduskuntaryhmä kasvoi yli neljänneksellä. Miksi kokoomus voitti? No totta kai keskeinen kansalaisten huomio on se, että tätä Marinin vasemmistohallituksen velkarallia ei voi jatkaa. Talous on laitettava parempaan kuntoon. Mutta uskon, että asia vaikutti myös se, että vaikka Marinin hallitus on puhunut siitä, miten ne on tehnyt uudistuksia sotessa, miten ne on kouluun laittaneet rahaa ja tehneet kaikkea muuta hyvää, niin jokainen näkee, että terveydenhuolto on kriisissä, vanhustenhoiva on kriisissä, katu- ja nuorisorikollisuus ei ole paranemaan päin, eikä kouluissa, ei myöskään varhaiskasvatuksessa, asiat ole riittävän hyvällä tolalla. En väitä, että nämä asiat ovat ongelmattomassa tilassa myöskään 4 vuoden jälkeen, kokoomuksen hallituskauden jälkeen. Mutta ei pidä kenenkään kuvitella, että Marinin hallituksen jäljiltä asiat olisivat kunnossa. Ihmiset näkivät tämän ja se myös vaikutti opposition voittoon. Perussuomalaiset tekivät hyvän tuloksen ja haluan onnitella Riikka Purraa aivan henkilökohtaisesti huikeasta äänimäärästä ja siitä, että hän johdatti puolueensa vaalivoittoon. Myös demarit pärjäsivät. 3 lisäpaikkaa pääministeripuolueelle on hyvä tulos. Ja on selvää, että osa siitä selittyy sillä, että monet äänestäjät halusivat ottaa tähän 3 kilpaan pääministerin paikasta kantaa äänestämällä demareita sen sijaan, että olisivat äänestäneet vihreitä tai vasemmistoliittoa kuten aikaisemmin. Tämä on täysin legitiimiä. Jokainen puolue tietysti vaaleissa ajattelee ennen kaikkea omaa menestystä. Eilen torstaina Marin ilmoitti, että hän eroaa puolueen puheenjohtajan paikalta ja ryhtyy rivikansanedustajaksi. Se on varmasti totta, mutta en usko, että hän kovin kauaa siihen rivikansanedustajan tehtävään jää. Eroperusteista pitää se sanoa, että Marin sanoi, että hänen voimavaransa ovat aika lailla kuluneet tässä kiivaassa hallituskaudessa ja että se on ottanut koville ja tämä selittää tätä halua kääntää uusi sivu elämässä. Tämä on hyvä perustelu. Se olisi vielä uskottavampi perustelu, jos ei hän olisi kuitenkin vielä viikko aikaisemmin hakenut jatkokautta pääministerinä, siis 4 vuotta lisää tätä kuluttavaa voimavarat rajoille saakka
asettava tehtävä, joka on todella raskas ja rankka. Mutta kuten sanoin, Marinilla on kaikki oikeus luonnollisesti näin toimia. Hän on tehnyt erittäin hyvää Suomi-kuvalle maailmalle. Erittäin hyvää. Ja tietysti minä toivon, että mihin tehtäviin hän tästä siirtyykään, niin se on sellainen tehtävä, jossa hän voi edelleen vahvistaa positiivista käsitystä Suomesta maana, joka on tasa-arvoinen, maana, jossa nuoret naiset omaa poliittista valtaa ja pärjäävät politiikassa siinä, missä muutkin. Marinille on spekuloitu paljon kansainvälisiä tehtäviä YK:ssa tai EU:ssa ja muuallakin. Minä spekuloin vielä vähän kotimaisia kansainvälisiä tehtäviä. Marinilla on niin vahva kansainvälinen maine, että miksi ei joku suomalainen yritys olisi kiinnostunut palkkaamaan hänet itselleen tällaiseksi brändilähettilääksi. Hänhän voisi maailmalla vaikka Marimekkoa edustaa tai vaikka Konetta, siis merkittäviä suomalaisia brändejä. Mutta nähtäväksi jää. Keskustalle vaalit toivat odotetun rökälle tappion. Edes puolueen puheenjohtajan Annika Saarikon hyvä esiintyminen televisiokeskusteluissa ei tuonut keskustalle sitä torjuntavoittoa ja kalluppien lyömistä, mitä odottivat. Vaalitappion jälkeen Annika Saarikko on puhunut kepusta keskivoimana ja muut ovat sitten ääripäitä. Mikä helvetin ääripää esimerkiksi kokoomus on? Tämä on naurettavaa sanoilla leikkimistä. Paljon vakavampaa on se, että kepu on ilmoittanut, että se lähtee suoraan oppositioon. Tämä on varmasti puolueen kannalta hyvä, siellä voi kannatusta hyvin kasvattaa, mutta isänmaalle tämmöinen ilmoitus ei ole hyvästä. Missä on se vastuuta koko Suomesta keskusta, joka aina korostaa yhteistyökykyään ja kykyään tehdä yhteistyötä milloin oikealle, milloin vasemmalle, jos se nyt suoraan luikkii oppositioon. Mutta totta kai puolueella on siihen oikeus. Vihreille taas vaalit olivat sellainen Waterloo, mitä BenTV:ssä ennakoiti. Nuoret, googlatkaa, mikä se Waterloo on muutakin kuin Abban suosittu biisi. Mihin vihreiden äänet katosivat? No totta kai moni äänesti demareita, jotta torjuisi kokoomuksen tai perussuomalaisten voiton, mutta ei tämä yksin riitä selitykseksi. Itse ajattelen, että vihreät ovat politiikassaan menneet niin vasemmalle, että monet heidän äänestäjät ajattelivat, että jos vasemmistoa haluaa äänestää, niin kyllä Li Andersson, Minja Koskela ja muut vasemmistoliiton tarjoamat vaihtoehdot ovat uskottavampia vasemmistovaihtoehtoja kuin vihreät. Toisaalta taas vihreät ovat menettäneet ääniään kokoomukselle, koska kokoomus on sellainen liberaali, ympäristöarvoja korostava, talousvastuullinen puolue. Ei yksi Atte, eli Atte Harjanne kesää tee. Vihreiden vasemmistolainen politiikka karkottaa oikealta laidalta äänestäjiä oikealle, eli kokoomukselle. Vihreillä on todella pohtimisen paikka. Tähän voisi lopettaa tämänkertaisen BenTV:n ja vaalianalyysini. Palataan hallitusneuvotteluihin seuraavassa jaksossa. Moikka!